Moikka kaikille, kiva että olet täällä. Tervetuloa meidän pieneen podcastiin. Olen tosi iloinen, että kuuntelet tänään, Minä olen Mika. ja minä olen Anna. Tänään puhumme rutiineista, jotka auttavat sinua kehittymään. Kyse on arjen pienistä teoista, jotka tuovat tukea. Juuri nyt moni ihminen tuntee olonsa epävarmaksi tai väsyneeksi. Päivä on usein täysi ja pää samoin. Tässä rutiinit voivat auttaa. Ne antavat rakennetta ja rauhaa. Ne sanovat sinulle, selviän askel kerrallaan. Monet kuulijamme opiskelevat suomea ja kysyvät, miten pysyä mukana. Yksinkertainen rutiini auttaa myös kielen opiskelussa. Kuuntele esimerkiksi joka päivä muutama minuutti. Tai toista joka aamu yksi pikkusana. Puhumme tänään tietoisesti, hitaasti ja selkeästi. Niin voit kuunnella rennosti ja oppia suomea samalla. Anna, miksi rutiinit ovat sinulle tärkeitä? Koska ne antavat minulle turvaa, vaikka kaikki ei suju täydellisesti. Tiedän tunteen hyvin. Ennen minulla oli tuskin mitään tapoja. Arkeni oli usein stressaava ja levoton. Sitten aloin rakentaa pieniä rutiineja. Ei mitään suurta, vain pieniä askelia. Esimerkiksi, Joka aamu juon lasin vettä ja hengitän kerran syvään. kuulostaa helpolta, mutta se tehoaa. Kyllä, se auttaa minua aloittamaan päivän rauhassa. Minulla se on illalla. Laitan puhelimen pois ja luen muutaman sivun. Se on kaunis päätös päivälle. Niin, kehoni ymmärtää silloin, nyt on lupa rauhoittua. Tämä näyttää, miten tärkeitä pienet rutiinit voivat olla. Ne eivät tee meistä täydellisiä, mutta vievät eteenpäin. Parasta on, jokainen voi aloittaa jo tänään. Ilman rahaa, ilman painetta. Haluamme rohkaista sinua löytämään omat rutiinisi. Sellaiset, jotka sopivat elämääsi. Ehkä se on rauhallinen aamu. Tai tietoinen hetki illalla. Kirjoita meille, mikä tuntuu hyvältä. Luemme viestinne tosi mielellämme. Nyt katsotaan yhdessä päivän alkuun. Siellä alkaa usein jo se, miltä meistä tuntuu. Katsotaan, miten pienet aamurutiinit voivat auttaa. Mika, miten aloitat päiväsi nykyään? Ihan eri tavalla kuin ennen. Ja siitä puhumme nyt. Nyt puhumme aamusta. Aamu on usein se hetki, joka määrittää koko päivän tunnelman. Monet hyppäävät sängystä ja joutuvat lähtemään heti. Kaikki on nopeaa, äänekästä ja stressaavaa. Kyllä, tunnistan tuon hyvin. Ennen aamuni oli aivan samanlainen. Nousin, tartuin heti puhelimeen ja tunsin väsymystä jo ennen päivän alkua. Lopulta tajusin, ettei se tee minulle hyvää ja halusin muutoksen. Mitä teit silloin toisin? Aloitin todella pienestä. Jo sängyssä pidän pienen tauon. Avaan silmät hitaasti ja lasken 5. Se auttaa heräämään ilman stressiä. Sitten istun rauhassa sängyn reunalle. Puhelin pysyy pöydällä vähintään 15 minuuttia. Se on mielestäni hienoa, varsinkin nykyään. Teen jotain samanlaista hengityksen kanssa. Vedän syvään henkeä, ajattelen 1, hengitän ulos, ajattelen 2 ja lasken 10. Se vie vain minuutin, mutta keho rauhoittuu. Kuulijamme voivat kokeilla tätä helposti. Tarvitaan vain huomio, ei välineitä. Sen jälkeen juon lämmintä sitruunavettä ja kirjoitan 3 lyhyttä lausetta. Ei suuria ajatuksia, vain pieniä juttuja kuten odotan kahvia. Se on kuin pieni kiitollisuuslista. Minulle tärkeä on ikkunan hetki. Avaan ikkunan, vedän raitista ilmaa ja katson taivaalle. Aurinko tai pilvet, sama juttu. Se hetki antaa tunteen, että päivä on avoin. Se kuulostaa hyvin rauhalliselta. Uskon, että juuri tuollaiset
Pienet rituaalit tuovat turvaa. Minun ukillani oli myös vakiot aamurituaalit. Hän teki aamiaisen joka aamu samalla tavalla. Se oli yksinkertaista, mutta antoi hänelle rauhaa. Juuri siinä on ydin. Rutiinien ei tarvitse olla suuria. Valitsen aamulla vain 2 asiaa. Avaan ikkunan ja juon vettä. Ei enempää. Kun onnistun siinä, aamu tuntuu jo hyvältä. Ehkä unohdamme usein nähdä nämä pienet onnistumiset. Teemme jotain oikein, mutta siirrymme heti eteenpäin. Voisimme pysähtyä ja sanoa hetkeksi, hyvin tehty. Juuri niin. Rakkaat kuulijat, kokeilkaa tätä huomenna. Kehukaa itseänne jopa pienistä asioista. Se tekee eron. Kirjoittakaa meille, muuttuiko aamunne. Lopuksi yksi asia vielä. Aamiainen. Syön yleensä jotain yksinkertaista, enkä katso puhelinta. Olen vain läsnä. Minulla on sama. Minulle on tärkeää, että aamu pysyy rauhallisena. Vähemmän tehtäviä, vähemmän painetta. Juuri tämän haluamme tänään jakaa. Herää hitaasti, pidä pienet rituaalit ja ole lempeä itsellesi. Se on mahdollista. Jokainen voi aloittaa jo huomenna. Ehdottomasti. Monilla ihmisillä on yksinkertaisia rutiineja, jotka auttavat arjessa. Keskusteluissa ystävien ja kollegoiden kanssa kuulen usein samoja ajatuksia, vaikka tavat vaihtelevat. Kyllä, esimerkiksi naapurini Liisa. Hän pitää joka päivä kello 3 tauon ja keittää teen. Se hetki on vain hänelle. Kukaan ei saa häiritä, ja juuri se tuo hänelle rauhan. Kollegani Timo kertoo usein, kuinka tärkeä hänen vakio lounastaukonsa on. Hän sanoo, että ilman tuota taukoa päivä tuntuu hyvin pitkältä. Tauon jälkeen tulee uutta energiaa. Tällaiset pienet rajat ovat tärkeitä. Moni ei huomaa, että ottaa liikaa ja luovuttaa pian. Yksi ystäväni halusi juosta joka päivä. Hän aloitti hyvin pitkistä matkoista ja uupui pian. Myöhemmin hän muutti suunnitelmaansa ja juoksi vain 5 minuuttia. Se riitti, jotta hän pysyi mukana. Tätini sanoo tästä kauniin lauseen. Hän sanoo, yksinkertainen elämä on ajan tuntemista. Hän tarkoittaa, ettei kyse ole vauhdista, vaan läsnäolosta. Pidän tuosta kuvasta. Isoäitini ompeli joka ilta muutaman rivin peittoon. Hän tiesi, että se kestäisi kauan, mutta toisto rauhoitti häntä. Moni tuntee tällaisia ihmisiä. Ehkä mummo, joka leipoo sunnuntaisin pullaa, tai naapuri, joka tekee saman iltakävelyn joka päivä. Eräs valmentaja sanoi minulle kerran, liike, josta pidät, pitää sinut kunnossa. Se osoittaa, että ilo on tärkeä osa rutiineja. Ystäväni sanoo aina syödessään, kun syöt, syö vain. Ei puhelinta, ei häiriöitä. Silloin hetki on selkeä. Ehkä rauha syntyy, kun annamme yhdelle asialle täyden huomion. Kyllä, liian monet asiat samaan aikaan tekevät meistä usein levottomia. Juuri silloin menetämme myös rutiinimme. Vähemmän yhtä aikaa tekemistä ja useampi toisto auttaa monia. Se sopii hyvin siihen, mitä täällä jaamme. Rutiinit toimivat, kun ne ovat yksinkertaisia ja sopivat elämään. Siirrymme nyt pieniin muutoksiin, jotka vaikuttavat paljon. Kyllä, joskus riittää pikkuaskel ja päivä tuntuu uudelta. Aloitan tarinalla keittiöstäni. Oi, kuulostaa herkulliselta, kerro ihmeessä. Ennen keitin kahvin, laitoin kupin pöydälle ja join sen sivussa. Eräänä päivänä päätin ottaa kupin 2 kädellä, pysähtyä hetkeksi ja tuntea ensimmäisen kulauksen.
Se vei ehkä 20 sekuntia, mutta koko aamu rauhoittui. Mielenkiintoista, muutit vain tahtia et tekoa. Aivan, rutiini pysyi, mutta laatu parani. Koin saman työmatkani kanssa. Kerro, miltä reittisi näytti ennen? Juoksin junalle, kuuntelin kovaa musiikkia ja katsoin puhelinta. Sitten luin lauseen. Kävele hitaasti, kun sinulla on kiire. Kuulostaa ristiriitaiselta, vai mitä? Täysin, mutta kokeilin. Lähdin korttelin aiemmin, laitoin puhelimen pois ja kuuntelin vain kaupungin ääniä. Asemalla en ollut myöhässä, mutta olin paljon rauhallisempi. Se näyttää, että ajan tunne ja todellinen aika eroavat usein. Kyllä, sisäinen kello vastaan ulkoinen maailma. Kuulijamme saattavat kysyä, miten löytää tällainen muutos. Hyvä kysymys. Ehdotan. Tarkkaile stressaavaa hetkeä ja käännä pientä säätöruuvia. Esimerkiksi laske äänenvoimakkuutta, hidasta askelta tai nosta katse. Juuri niin. Sano, oliko sinulla rutiineja, joista luovuit? Kirjoitin ennen joka viikko tiukan tehtävälistan. Se roikkui jääkaapissa täynnä ruutuja. Kuulostaa järjestelmälliseltä, mutta raskaalta. Huomasin lopulta, että lista syytti minua, ei motivoinut. Niinpä poistin sen. Nyt valitsen 3 tehtävää edeltävänä iltana. Ei enempää. Ja miltä sinusta tuntuu? Keveämmältä ja silti tuottavalta, koska 3 selkeää kohtaa on tehtävissä. Mielestäni luopuminen on myös rutiinin muutos. Ehdottomasti. Oletko sinä luopunut jostakin? Kyllä. Katsoin aiemmin sarjoja myöhään. Nyt laitan hälytyksen kello 10. Auttaako se? Paljon. Kun hälytys soi, kysyn. Haluanko huomenna olla väsynyt? Usein pysäytän ja menen nukkumaan. Sisäinen vuoropuhelu, fiksua. Kiitos. Joskus jatkan katsomista, mutta tietoisesti, en automaattisesti. Tietoinen on avainsana. Kyllä. Pieni muutos. Hälytys syyttelyn sijaan. Pidän siitä. Se muistuttaa minua merimiehestä ja hänen 3 lauseestaan. Totta. Rakennamme pehmeät rajat, emme kovia muureja. Kuulijat voivat miettiä. Mitä voisin tehdä tänään 2% paremmin? Kaunis kysymys. Ehkä 1 lasi vettä enemmän, syvä hengitys ennen sähköpostin lähettämistä. Tai 5 minuuttia aiemmin lopettaa työn, jotta takin voi pukea rauhassa. Pienet rituaalit luovat tilaa tehtävien väliin. Mika, huomaatko miten hymyilemme puhuessamme tästä? Kyllä, koska muutokset ovat mahdollisia ja antavat toivoa. Se motivoi meitä jatkamaan tietoista elämää. Ehkä kuulijat tuntevat sen myös, kuulokkeidenkin läpi. Toivon niin. Jos kokeilette minimuutosta, kertokaa meille. Keräämme ideat ja jaamme ne myöhemmässä jaksossa. Ennen kuin siirrymme iltaan, onko sinulla vielä esimerkki? Kyllä, 1 viimeinen tarina. Siirsin hammasharjani toiseen paikkaan, hieman oikealle, Miksi? vain herätäkseni. Käden piti löytää uusi reitti. Se muistutti minua, että jokainen päivä on uusi. Jopa kylpyhuoneessa voi syntyä uteliaisuutta. Juuri niin. Muutoksen ei tarvitse olla suuri, vain tuntuva. Tässä päätämme pienten muutosten osuuden. Olen utelias, millaisia esimerkkejä kuulijamme löytävät. Nyt siirrymme iltaan, Mika. Ilta määrää usein, miten hyvin nukumme. Totta.
Miltä tavallinen illan loppusi näyttää? 9 aikaan himmennän valot ja laitan hiljaista musiikkia. Millaista musiikkia kuuntelet silloin? Usein rauhallista jatsia tai sanatonta instrumentaalia. Sytytän usein pienen lampun ja luen 10 sivua. Lukeminen vie pään pois ruuduilta. Juuri niin. Sen jälkeen kirjoitan 2 lyhyttä ajatusta vihkoon. Mitä kirjoitat? Jotain kaunista päivästä ja 1 asian, jonka päästän huomenna irti. Se kuulostaa vapauttavalta. Kyllä, sänky tuntuu sen jälkeen kevyemmältä. Teen pienen venytyksen selälle ja niskalle. Kuinka kauan venyttelet? Vain 3 minuuttia, mutta se pelastaa uneni. Moni luulee, että iltarutiinin täytyy olla pitkä. Ei. Lyhyt ja lempeä riittää usein. Ystäväni Eeva keittää joka ilta kupin yrttiteetä. Tiedän yhden, joka vain avaa ikkunan ja etsii kuun. Se on mielestäni runollista. Mistä tavasta luovuit illalla? Ennen tarkistin sähköpostit sängyssä. Nyt puhelin jää ulos. Iso askel. Kyllä, ensimmäinen viikko oli vaikea. Nyt se on normaalia. Aivomme rakastava toistoa. Se auttaa. Mitä teet, jos olet silti pirteä? Nousen hetkeksi, juon vettä ja luen runokirjaa. Luetko runon ääneen vai hiljaa mielessä? Kuiskailen yleensä. Se rauhoittaa äänen ja mielen. Minä hyräilen joskus lapsuuden tuutulaulua. Mikä sävelmä? Vanha kansanlaulu, hyvin hidas ja vähäsanainen. Se sopii hyvin aiheeseemme, yksinkertaisuuteen. Eli ei puhelinta. Aivan, valo pysyy lämpimänä, näyttö pysyy kiinni. Kuulijat voivat valita tee, kirja, kuu tai venytys. Tärkeää on, että malli tuntuu hyvältä, ei uudelta pakolta. Aivan. Ja sitä saa muuttaa, jos se ei sovi. Voisimme kysyä kuulijoilta, mitä iltatapaa he rakastavat. Kirjoittakaa meille, keräämme taas ideoita. Luulen, että annoimme jo monta rauhallista esimerkkiä. Kyllä, tarpeeksi inspiraatiota tälle illalle. Voimme siirtyä hiljalleen yhteenvetoon. Hellä laulu tai painetut sanat, jokainen löytää oman iltapäätöksen. Anna, olemme tänään jakaneet todella monta rauhallista ideaa. Kyllä, Mika, ja jokainen idea tuntui ystävälliseltä ja kevyeltä. Minua ilahduttaa, että yksinkertaiset askeleet tuovat usein suurimman vaikutuksen. Aivan, joskus riittää jo tietoinen hengenveto. Tuo on hyvä lause lopetukseen. Minusta se oli todella kaunis lause lopuksi. Tiivistänkö lyhyesti, mistä puhuimme? Puhuimme rauhallisesta heräämisestä, veden juomisesta ja ikkunan avaamisesta. Kuvasimme pieniä taukoja sängyssä ja tietoista hengitystä. Kerroimme, miten kahvi ja kynttilät piristävät starttia. Sitten kuulimme ääniä ystäviltä, kollegoilta ja perheeltä. Kaikki osoittivat, että rutiini voi olla yksinkertainen, mutta vahva. Kuulimme merimiehestä ja hänen 3 päivärivistään. Kuulimme teestä kello 3 ja vakio-lounastauoista. Sitten tulivat omat mikromuutoksemme. Puhuimme hitaasta kävelystä junalle juoksemisen sijaan. Mainitsimme ensimmäisen tietoisen kahvihuikan. Selitimme, miksi jättäminen on joskus parempaa kuin lisääminen. Annoimme esimerkkejä kuten vähemmän tehtäväkohtia tai sarjahälytys. Lopuksi katsoimme iltaan. Esittelimme lamput, kirjat, teen ja pienet venytykset. Muistutimme lämpimistä väreistä ja hiljaisesta musiikista. Näytimme, että puhelin voi jäädä ulos. Yhteinen viestimme on, valitse yksinkertaiset askeleet ja toista ne pehmeästi. Huomaa ilo, älä vain kuri.
Säädä rutiineja, kun sydän pyytää. Pienet mallit tukevat, suuret suunnitelmat usein eivät. Jokainen voi aloittaa tänään ilman vaivaa. 1 lasi vettä, syvä hengitys, viimeinen runo. Näin pienet rituaalit rakentavat rauhallisen rungon päivään. Muista, pieni voi olla vahva. Aloita, niin polku avautuu. Jatkamme uteliaina ja kuuntelemme pieniä merkkejä. Kiitos Anna. Tämä kokoaa päivän matkamme hienosti. Tunne nyt, miten rauhallinen olen. Nämä aiheet toimivat, koska ne ovat pieniä, mutta aitoja. Toivon, että kuulijat tuntevat saman. Voit aloittaa heti, vaikka jo tänä iltana sängyssä. Jätä puhelin pois ja hengitä 3 syvää vetoa. Tai avaa aamulla ikkuna ennen kuin puhut. Minusta tällaiset eleet ovat todellisia lahjoja itsellemme. Siksi rakastan näitä keskusteluja kanssasi, Anna. Opin joka kerta uuden, lempeän idean. Tunnen myös yhteyttä kaikkiin, jotka kuuntelevat. Kiitos Mika, minäkin tunnen lämpöä tämän jakson jälkeen. On hämmästyttävää, miten kieli voi antaa rauhaa. Ennen mä luulin, että oppimisen täytyy olla kovaa. Nyt mä tiedän, että oppiminen voi virrata pehmeästi. Meidän pieni yhteisömme näyttää sen joka viikko. Haluan kuunnella kaikkia ja kerätä heidän tarinansa. Ne antavat meille uusia kysymyksiä ja rehellisiä vastauksia. Niin aihe kasvaa, vaikka se kuulostaa yksinkertaiselta. Ehkä kokeilen huomenna sinun keltaista paitaasi herätessä. Vain merkiksi, että värin vaihto tuo iloa. Kirjoitan sinulle, toimiiko se. Myös te, rakkaat kuulijat, saatte kertoa. Sananne motivoivat tulevia jaksojamme. Ennen kuin suljemme, lämmin kiitos teille kaikille. Te teette tästä podcastista elävän pelkällä kuuntelullanne. Toivomme, että pysytte mukana myös seuraavassa jaksossa. Tuokaa silloin taas avoimet sydämet ja uteliaisuus. Siihen asti toivotamme rauhallisia aamuja, selkeitä päiviä ja pehmeitä iltoja. Ehkä löydätte uuden lempihetken arjesta. Sano nyt hei hei, pysykää terveinä ja lempeinä itsellenne. Kuulemiin. Aion heti avata ikkunan ja kuunnella tuulta. Ehkä ajattelette meitä silloin. Se yhdistää meitä, vaikka emme näe.